Minä olen Hanneli Pussinen, rekrytointisuunnittelija ja sosiaali- ja terveyspalvelujen kuntayhtymä Siun Sotesta. Minä näen työnantajan edustajana tosi hyväksi tämmöisen pajan siitä syystä, että näemme näitä tulevia työntekijöitä. Me käymme keskustelua siitä, että minkälaisia tulevaisuuden työpaikkoja meillä on työnantajana tarjota, mitä osaamista me halutaan, mitä osaamista me vaaditaan. Ja nämä opiskelijat pääsevät tutustumaan sitten heidän näkökulmastaan, että mitä heidän tarvitsisi vielä tehdä, että he saisivat tulevaisuudessa työpaikan, minkälaisiin asioihin heidän pitäisi kiinnittää huomiota, minkälaista osaamista heidän pitää hankkia, minkälaisia tavallaan kohdataan sekin, että minkälaisia mielenkiinnon kohteita niillä on niin kuin tulevaisuutta varten, että onko meillä tarjota semmoisia paikkoja ja myös tietysti tuupaa realiteetti, että minkälaisia työpaikkoja meillä on mahdollisesti tarjota, onko se sitten, mennäänkö ne yhteen, heidän opiskelut ja meidän työnantajana tarjoamat paikat. Työnhaussa on ihan ensimmäiseksi pitää tuoda reippaasti tavallaan esille se, että minkälaista työtä on etsimässä. Kerto ihan realistisesti, mitkä on omat vahvuudet, mitkä on semmoiset mielenkiinnon kohteet, mikä on se motivaatio tehdä töitä. Ja sen minä sanon tietysti opiskelijoille, että kannattaa käydä erilaisissa paikoissa, että ei ihan yksipuolisesti lähteä ajattelemaan niin kuin esimerkkinä vaikka lähihoitajalle, että lapset ja nuoret. Niin kannattaa katsoa siitä huolimatta ikäihmisiä, kehitysvammapuolta. Voi yllättyä iloisesti, että eihän nämä toisetkin ole niin kuin minun juttuja, että ennakkoluulotonta suhtautumista.